Viime elokuussa vaihdettiin vasempaan jalkaan polvi. Et sehän, se on ollut aina vuosikymmenten aikana mulla se, että jos on tullut pätkiä, ettei ole päässyt liikkuun, niin huomannut kyllä sen, että tämmönen jopa pieni stressi rupeaa nousemaan, että sitä pitäisi päästä purkaan. Ja totta kai kun on ikänsä liikkunut ja harjoitellut ja välillä aika kovaakin, niin kaipa se on niin kuin veressä ihan. Jaakko on nimeni ja lempinimi, jonka tunnettu paremmin Jaskana, ja 72 on ikää. Tärkeä olisi muistaa se liikkumisen ilo ja siitä saatava nautinto meillä kaikilla.